vaikka on Vierumäki tällä hetkellä. Että siellä olen. Vaikka Muoniosta kotoisin toki olen Lapista, mutta 2011 asti Uusi-Seelanti oli ensimmäiset kisat Junnu M. Kaikki arvokisat kyllä on Joka ollut. vuosi. Kyllä. Jamaican World Cupissa en ollut, mutta 2012 World Cup kulta noista liigesarjoista 2 Dan miehet ja sitten viime vuodelta MM hopea 2 Dan liigesarjoista ja sitten voisi vielä sanoa, että EM pronssi -70. Siinäpä sitä olikin jo. 2 Dan liigesarjat ja -70 ottelua ja sitten joukkueottelu. Kyllä niin kuin mennään urku auki niin sanotusti, että annan ihan kaikkeni kotikisoille, se on tarkoitus ja pääsis edustamaan omiin kotikisoihin, mikä on ollut haave. Että kyllähän se iso asia tietenkin on, mutta toisaalta jos sen pääse, niin se on sitten valtava pettymys. Että no se on käytännössä mua tulee koko puoli sukua varmaan katsomaan sinne, että se on ensinnäkin suuri asia, että siellä on paljon kotiyleisöä, mikä varmasti niin kuin ulkomaankisoihin verrattuna niin se tsemppaa eteenpäin. Tai näkisin sen niin kuin positiivisena voimavarana, että nyt on niin kuin lopullisesti kaikki mahdollisuudet menestyä näissä kisoissa. No, kyllä se vahvuudet rakentuu siihen, että ensinnäkin niin treenimentaliteetti on sillä tavalla, että silloin kun reenataan, niin silloin reenataan. Ja sitten kisoissa kun ollaan, niin näkisin omana vahvuutena sen, että on äärimmäisen rento, että tavallaan semmonen kisajännitys ja se on ihan turhaa, että se ei vaikuta minun suorituksiin ja semmonen suomalainen sisu, voisi sanoa perinteinen sisu, että ihan sama mikä tilanne on, niin en koskaan anna periksi siellä, että annan kaikkeni sinne kehään, kävi miten kävi. No, yhdellä lauseella, minkälainen matsi? Se on lupakaa mekään.